Seuraavan on uniharvaus. Kun te menette nukkumaan, niin unihalvaus tulee kauhea. Teillä on silmä auki, mutta te ootte hereillä yöllä. Ja yöllä silmä on auki, ihmisellä on silmä auki. Mutta unihalvaus on semmonen unihalvaus. Teidän roppa ei pysy, ei liiku. Tää roppa ei liiku, eikä mitään, ei pääkä liikukaan mitään. Ja kun unihalvaus tulee, niin siellä unihalvaus joku haamu tulee ja kuristaa teitä kuoliaksi. Ja se on kauhea unihalvaus. Kuinka moni on nähnyt unihalvausta? Kertokaa. Siellä moni on nähnyt unihalvaus. Joo, se on kauhea unihalvaus. Saatana. Helvetissä on kuuma, tää on niin kurta, niin hurjaa täällä helvetissä on kauhean kuuma ja täällä on niin kauhean nuuskallinen olo. Mä haluun ruokaa ja kaikkea kivaa, mutta kun ei vaikuta, me ollaan samalla kauheassa kuumuudessa helvetissä. Kuuma täällä on 130 aste, on täällä kuumuudessa ja perkele käskee kaikkien tekemään häittämiä.